Koismaa parantaa aikaa, mutta ei sijoitusta, säilyy 5. ruudussa. Ford Taunus Cosworth tulee radalle 1. Andres Arnover Tallinnasta Estistä ja sitten Raino Tähti Kuusistosta tulee radalle 2. Arnover tällä hetkellä laittanut 2 0-1-2 reaktiolla. 0-6-2 sitten Tähden reaktio ja hän 7. Punavalo Arnover. Ja katsotaan 10.072 menee Arnover 9 sekunnin rajan lähellä ja oma ennätys ilmeisesti 10